tiedosta, joka en kyllä edin saa. Katsotaan, paljon siellä on. Noni, siellä on muuta. Venäjän tankki. Ajatteko, että tuo hovitkeri valmiiksi on lähtiä seitsemän. Tästä vaan pysyy paikallaan. Ehkä, että siellä ei enää yhtään tankkia jää. Joo, taas kaloda kaikki. Mihin tuli ohjus? No, tuolla on kaksi ohjusautoa. No niin, hovitsin. Joo, niitä on joku. That's not good. Oho, orpakanda. Tai vittu siinä on paljon. Mä ei oo mitään tavalla. Minulla on. Kato meitä tankkikot. Oli kyllä täynnä. Minä sijoittaudun tuohon. Haetaan tuon yhden meitä sen. Voi, koska tuossa korjaa, että se on kikkaa. Jos he selviä tehtävissä. Tämäpä se tuhotaan. Hyvä kautta, pikku tankkeja tekee paljon. Ihman kautta, että siellä on piikeriä rivissä. Ja niin on pikku tankkeja. Mun on ihan väärän sviitti ruveta tekemään enää tankkeja. Heikkä on 173 vasta manpoweria tässä. Mulla on 124, mä en ymmärrä mitä. Tää on kyllä hienoja tankkeja nää tiikerit. Onko noin 88 sellaset, että ne verottaa niin vitusti tota... Mä en oo veri. Niin tässä on tässä elefantissa sama tykki, mitä on kiinteä. Asikasissa, niin on. Mm. Joo. Nythän yrittää hakea sieltä tuolla.
tuo. Mut siis vielä, siis tää on paljon siistimpi siis tiikeri kuin se kikkainen. Mä tykkään siitä toinen kikkainen. Tää saa semmonen laatikko. Joo. Tää on siis oikein.